tunnelman ja tilanteen hallinta sekä tiivis vuorovaikutus yleisön kanssa. Siinä ovat ehkä tärkeimmät keinot, minkä avulla kitaristi ja laulaja Stevie Ray Vaughan on kohonnut huippusuosituksi konserttiesiintyjäksi. Porin festivaalien torstaiseen ulkoilmakonserttiin Vaughanin yhtye keräsi hämmästyttävän lähes 8000 hengen suuruisen yleisöjoukon. Dallasista, Texasista kotoisin oleva Stevie Ray Vaughan ja hänen Double Trouble-yhtyeensä on muutaman vuoden aikana noussut ehkä tämän hetken tunnetuimmaksi sähköistä bluesia soittavaksi kokoonpanoksi. Rockilla ja rhythm and bluesilla on vahva sijansa Vaughanin musiikissa, mutta hän tunnustaa kuitenkin varsinaisiksi esikuvikseen bluesmiehet Albert Kingin, Muddy Watersin ja B.B. Kingin. Näiden rento ja vapautunut ote musiikkiin sai aikoinaan Vaughanin lähtemään bluesin poluille. Ja nyt lähdemme seuraamaan, kuinka mestarillisesti Stevie Ray Vaughan ottaa kuulijansa tässä iltatilaisuudessa.
of a farm
The rest of the day.
For letting me go crazy. We'll be right back.
Hello, baby. Tell me, how have you been? Well, I missed you. Thank you.
hate to tell you this, but according to the clock, we're supposed to stop. I'll put it this way. What we're here for is to keep the understanding that love is where we're supposed to be. I ain't gonna give up on it, it ain't gonna give up on me. Let's just keep it in our hearts and love each other. Pull each other along, because that's all we've got. That's all we need. You with me? Well, thank you. Lee Swannon on the keyboard, ladies and gentlemen. Lee Swannon on the keyboard. Thomas Shannon on the Fender bass. Chris Layton on the drum. We're so glad to be here. We thank you, every one of you. Thank you so much.